laitan rekordin päälle. Ja... Joo, mullekin kuuluu hyvä. Joo. Eikö, ei mitään erikoista. Joo. Puhutaan tänään mediasta. Mä laitan teille tämän päivän aiheen tänne näkyville, voit nähdä täältä. Mitäs tämä sana sulle tuo mieleen ennen kuin mennään eteenpäin, niin mitä sä ajattelet, mitä sä ajattelet, että mikä on media? Otetaan vielä vähän. Mitä se sulle on? Mitä sä ymmärrät medialla? Onko se sulle radio? Media antaa tietoa esimerkiksi TV, radio. Joo, se antaa tietoa. Joo, onko sulla kotona vielä radio? Onko sulla televisio? Joo. Okei. Okay. Mutta Entäs? nyt internetissä. Joo, siksi mä kysyn, koska esimerkiksi mulla ei ole radiota enää, että jos mä kuuntelen, niin mä kuuntelen netistä tai sitten mä kuuntelen autossa, mutta ei ole sellaista erillistä radiota. Ja myös ei ole televisiota, että jos mä katson, niin mä katson tietokoneen screeniltä jotakin. Mitäs vielä? Mitä muut ajattelet, mitä media on? Lehti? Pepperi. Joo. Lehti, eli sanomalehti. Onko jotain muita lehtiä kuin sanomalehti? Kauslehti. Joo, aika kausi lehti. Joo. Tuleeko sulle joku aikakauslehti? Se on tällainen populaarilehti, voi olla, että siinä ei ole ehkä niin paljon faktoja kuin sanomalehdessä, aikakauslehti. Siinä voi olla jotakin kulttuuriasioita tai trendejä tai sillä voi olla joku fokus. Mainontaa tietoa. Mainokset. Joo. Mitäs vielä? Somessa, Joo. sosiaalinen media. Kyllä, joo. Lukeeko teillä ovessa, että ei mainoksia, kiitos, vai sanotko, että tervetuloa mainoksille? Tuleeko teille mainoksia sisään? Joo, mulle aikaisemmin, joo, mulle tuli tämä mainoksia, koska haluaisin jotakin tuli sille se luvusta, mitä? Joo, luukusta. Luukusta, joo, jotakin Joo. ääntä tai sille jotakin tekstiä. Se Joo. tuntuu jännittävältä. Ja se Joo. ilmaiseksi varsinkin, se on ilmaisia lehtiä. Joo, ja joskus siellä on jotain tarjouksia tai jotakin ehkä kiinnostavaakin. Ja sitten on sellaisia ilmaisjakelulehtiä, ilmaisia lehtiä, jossa voi olla ihan kivoja tekstejä. Onko teidän alueella joku sellainen lehti? Joo, meillä täällä Kalasatamassa on oma tämmöinen kalasatamalehti, paikallinen. Joo. Joo, ja mä kun asuin Lahdessa, niin meille tuli Uusi Lahti-lehti. Nyt mä en tiedä, koska mulla on ovessa lappu, että ei mainoksia, kiitos, niin nyt mulle ei tule täällä Turussa, mutta varmasti täällä on myös sellaisia ilmaisjakelulehtiä, mitä tulee niille ihmisille, jotka sen sallivat.
mitäs vielä? Sosiaalisessa mediassa on valtava määrä erilaisia, erityyppisiä mainoksia. Mainonta on muuttunut paljon viime vuosina, mutta... Mainostailut myös. Joo, niin sellaiset niin kuin... Sä tarkoitat, mitä on tuolla ulkona, kun sä katsot sellaisia... Vai tarkoitatko sellaisia digitaalisia skriinejä? Molempia voi olla. Joo. Cinema, elokuva tai joo, cinema. kyllä. Joo, ne voi olla niitä semmoisia mainoksia, jotka mainostavat elokuvia, mutta voi olla myös, kun elokuva starttaa, niin siinä alussa ja välissä on erilaisia mainoksia. Mitäs vielä? Erilaisia älykelloa. Joo. Älykelloissa, onko niissä sisällä mainoksia? Voi olla. No. Ehkä. Mä laitan tähän yleisesti. Tissi. Älylaitteet ja sitten mä laitan tuohon jo uutiset. Niissäkin voi olla joskus välissä mainoksia. Kyllä. Onko mediaa vielä jotain muuta? Onko se internet ihan kuuluu suoraan siihen? Niin, no kyllä sekin tavallaan, koska se on siellä on erilaisia medioita, sekä faktoja että sitten enemmän fiktiivisiä tai sitten business. Julisteita Joo. on siipositaria. Joo. Julisteet ja posterit, kyllä. Mitäs vielä? Podcast? Kyllä. Se on yleistynyt valtavasti. No mitä kaikkea mediaan kuuluu myöskin erilaiset videomainokset tai videot, niin mitä videopohjaisia medioita sinä katsot? Katsotko TikTokia, katsotko muita medioita? YouTubessa? Joo, Instagramissa. Instagram. Facebooki. Joo, ne on kaikki sosiaalista mediaa, mutta ne voi mainita hyvin erikseen. Onko muuta vielä? Nettisivut myös kuuluu siihen. Joo. Ehkä Spotifyssa, kun on ilman jäsentä. Joo, aika monet mediat toimii sillä tavalla, että jos sä et maksa, niin silloin sä katsot enemmän mainoksia. Ja sitten kun sä maksat, sulla on premium-jäsenyys, niin sitten sä näet vähemmän mainoksia. Joo. No, tässä tuli jo tosi paljon monia eri medioita. Katsotaan, mitä meillä on täällä seuraavaksi. Täällä on erilaisia kysymyksiä ja nyt te voisitte ehkä kysyä toisiltanne. Voisi tehdä sillä tavalla, että nämä on ideoita, vain sulla voi olla joku oma kysymys. Mutta näettekö tuolla, ketä täällä on paikalla tänään? Voisit katsoa participants-listasta, kuka on paikalla ja sanoa hänen nimi, keneltä sä kysyt. Kysy jotakin mediasta ja sitten voit vähän kertoa. Voi olla pieni tarina ehkä jostakin näistä. Mä voin aloittaa.
kohtaa ja mä kysyn Taolta, millaiset sosiaalisen median verkostot sulla on? Joo, tällä hetkellä minä käytän enemmän Facebookia, koska siellä on semmoinen stand-up-koomikoiden tämmöinen ryhmätietot ja kaikki siellä tapahtuu siellä Facebookissa. Mutta minulla on myös uusi tämän TikTok-tili ja sitten myös Instagram, mutta minulla ei ole paljon aikaa siihen. Joo. Onko sulla joku strategia, kuinka usein sä yrität julkaista siellä? Minä olen niin huono siinä myös tyttöön auttamassa, sitten joskin he jaksavat, he tekevät. Mutta joo. Minä vain hoitan tämän Facebookin sille oma. Joo, itse. Joo, itse. Joo, mutta Facebook on sellainen, mitä sä käytät eniten. Joo, siellä enemmän hyödyllisiä. Joo. Ja joo, onko ne laajat, kun mä kysyn verkostoista, niin onko sulla laajat verkostot siellä? Onko ne sellaisia, että ne on niin kuin enemmän paljon ihmisiä, vai onko ne enemmän sellainen laadukas verkosto tavallaan, missä sä syvällisemmin keskustelet? Joo, se on laaja juuri se meillä on oma tämä stand-up, tämä komikoiden sivu, se minä mulla on monta monissa mukana. Sitten jos tuli tietoa kaiken, mistä haetaan keikkoja, sinne juuri siellä haetaan keikkoja. Selkeä tietoa kaikki tapahtuu semmoinen sisäverkossa. Kyllä, joo. Niin silloin siinä on, se on järkevää, se on hyödyllistä sinulle, että sä seuraat. Joo. Joo. Hyvä, kiitos. Sä voit Tau kysyä. Joo, minä voin kysyä Elhalmalta. Mitä teet kännykkälle? Päivällä yleensä mä aloitun täytä tehdään työtä kännykkällä. Anteeksi, aloitan ennen työtä minä tarkistan Instagramin tai maita sosiaali media kännykkällä. Sen jälkeen kun minä teen minun töitä, minä kuuntelen musiikissa kännykkällä. Ja myös joo, tämä on minun yleinen toiminta kännykällä. Joo. Tavallinen tai yleinen toiminta. Joo, eli sulla on aika säännölliset tavat. Aamulla ja illalla on sellaiset hetket, kun sulla on aikaa tarkistaa tietoja. Hyvä, kiitos. Ja Polinalle tervetuloa mukaan. Elham, sä voisit kysyä. Joo, mikä on helppoa? Joo, se on laaja kysymys. Keneltä sä kysyt? Remja. Okei. Kiitos kysymykselle. Mitä on helppoa? Mitä tarkoitat helppoa mediasta? Anteeksi. Helppoa mediasta. Okay. Onko näin, Elham? Joo. Mielestäni kaikki sosiaalinen median
median sovellus ovat helppo keitiossa ja erittäin hyvä meille. Mutta yksi vaikea asiat on, että naurat ja lapset keitävät nämä sovelleita vaarin. Ensimmäiseksi he pelaavat nämä videopelejä tosi pitkä aika. Se ei hyvä sen aivoille. Kyllä, se ei ole hyvä asia aivoille. Siitä on jo vähän tutkimustakin olemassa. Joo, hyvä, kiitos. Sä voit Remia valita, keneltä sä kysyt. Mun kysymys on Polinalle. Milloin sait ensimmäisen kännykän? Kännykkä? Vai tietokone? Kännykkä. Ehkä minä olen tehnyt kännykkä 20 vuotta sitten. Muistatko? Se on ensimmäinen kännykkä Nokia 33, 2. Nokia, oliko se mikä 203, kun se on? Ei, 32. 32. Nokia 32, oliko? 10. Joo, 32, 10. Joo, oliko se 310, 320? Ja 10, 32, 10, joo. Joo, 3210, joo. Mä luulen, mulla oli ihan sama. Minkä värinen tosi se on? Hyvä, tosi hyvä Nokia. Joo, joo, minkä värinen sulla oli, muistatko? Tämä harmaa väri. Okei. Okay. Joo. Joo. Siitä on tosi kauan aikaa ja se oli tosi hieno silloin. Joo, hyvä, kiitos. Polina, sä voit kysyä. Täällä on ainakin Nori ja Sredvis ei ole vielä vastannut. Norille kysymys. Mitä tietokone ohjelmia käytän? Mä käytän tietokoneohjelmaa. Mikä se on? Se on Microsoft Office. Esimerkiksi Word on paljon minä käytän. Joo. Ja sitten, koska yleensä työssä tarvitsee tämän ohjelman. Joo. Ja sitten olen kiinnostunut myös tietokoneohjelmaa, jos mä, mikä se on se? Se on Photoshop. Joo, ja luulen, että se on avulias minulle, koska haluaisin tietää enemmän kuvasta. Joo, kuvasta tai kuvan käsittelystä. Miten sä operoit kuvien kanssa?
lisää kuvan käsittelystä. Joo, okei, hyvä. Ja sitten on varmaan vielä monia sosiaalisen median ohjelmia, joita käytät. Nyt tällä hetkellä kaikki käytätte Zoomia. Hyvä, kiitos. Ja sä voit vielä, Nori, kysyä Sredevisiltä. Joo. Milloin käytit tietokoneita ensimmäisen kerran? Mä käytin tietokonetta ensimmäisen kerran, olin opiskelija. Anteeksi, koska koulussamme on tietokone oppiaine. Joo, se oli varmaan, olikohan se ATK Suomessa, oliko se sitten Intiassa, mikä sen nimi oli? Oliko se informaatioteknologia vai? Joo. Okei. Joo. Joo. Oppiaine. Joo, eli koulussa. Saitko sitten myöhemmin oman tietokoneen? Ensin oli koulussa ja sitten voi olla monella varmaan paljon myöhemmin sitten oma tietokone kotona. Mulla oli se on ollut joskus 1980-luvulla. Muistaaksi joku sellaisen kuin Commodore 64? Mulla oli sellainen, kun mä olin vielä, asuin isän ja äidin luona kotona. Se oli hieno laite silloin. Siinä piti vähän koodata, ei ollut samanlainen tietokone kuin nykyisin. Joo. Onko täällä vielä jotakin kiinnostavia kysymyksiä? Haluatteko kysyä tai vastata? Mä voisin ehkä kysyä ihan yleisesti, että ootteko koskaan laskeneet sitä, että kuinka paljon ruutuaikaa sulla on päivässä? Paljonko? Tai onko sulla joku applikaatio, joka näyttää, kuinka paljon käytät kännykkää päivässä? Tai sitten tietokoneen screeniä? Kuinka monta? Onko se vapaa-aika? Onko se ruutuaika vapaa-aika? No, jos me katsotaan erikseen esimerkiksi niin kuin kännykkä, paljonko sä käytät kännykkää, niin se on ehkä vapaa-aikaa. Mutta sitten voi ajatella myös, ainakin mä teen koko ajan töitä screenillä, niin kyllä mun ruutuaikaa on myös työ plus vapaa-aika. Noin 6 tuntia päivässä. Joo. Onko se sun mielestä paljon vai vähän? Vähän. Niin. Joo, ei ole niin paljon kuin mulla. Mitäs muut? Paljonko käytät kännykkää tai tietokonetta per päivä? Jo välillä tuntuu, että käytän liikaa aikaa, ruutuaikaa kännykässä tai koneessa, mutta välillä taas, jos opin, sen riippuu siitä, että mitä minä teen tällä hetkellä, jos opi kieltä, niin kannata, jos juuri tällä tavalla käytä paljon. Joo, mutta jos kuitenkin, jos on semmoinen turha, ihan semmoinen ihan sillä lailla, että nettiä tietoa tai jotain, se on minusta on turha vähän. Niin, sä ajattelet sellaista surffausta, että sä vaan niin kuin scrollaat jotakin, mutta et etsi mitään tiettyä. Joo, tai jos opi kieltä tai jos on se hyödyllistä, sitten ikään niin enemmän aikaa. Kuitenkin pitää hallinta aina, pitää muistuta itseäni, että älä käytä liikaa aikaa. Joo. Onko täällä joku sellainen, joka boikotoi paljon internetiä?
tai onko täällä superkäyttäjiä, joku sellainen, joka on tietokoneella tosi tosi paljon per päivä? Joskus. Erityisesti talvella, kun ulkona on pimeä ja kylmä, niin mä haluaisin olla kotona ja lievettä ja katso leffa tai seria johon kuuluu paljon episodeja. Joo. Ehkä yön aikana. Joo, sä voit sanoa, että yön aikana tai mä katson joskus jopa yön yli, overnight. Joo, yön yli. Joo. Joo, niin ne on sellaisia pitkiä sarjoja, joissa on episodi, ja ei voi lopettaa. Joo. Joo. Tämä on minun rutiini viikon loppuna. Mä aloitan perjantai yöllä ja jatkan aamun asti. Joo, viikonloppu. Sitten nukun. Joo. Onko vaikea sitten vaihtaa rutiinia, kun työviikko alkaa? Joo. Kyllä. Joo, se on. Ne on vähän sellaisia ja se on niin kuin, tiedätkö mikä on, että niihin jää koukkuun. Mitä se tarkoittaa? Jäädä koukkuun. Eli kun sä katsot yhden sarjan, sitten sä jäät koukkuun ja sitten sä katsot toisen sarjan ja vielä et voi lopettaa, sä olet koukussa. Jatkuu. Joo. Joo. Tämä on niin kuin hook, koukku. Oh. Olla koukussa. Hyvä. Joo. Eli joskus on vaikea lopettaa, jos siellä on jotain kiinnostavaa. Ja siellä on paljon kiinnostavaa sisältöä mediassa ja vaikka Netflixissä tai eri ohjelmissa. Riippuu siitä, että mitä sä katselet. Onko teillä joku suosikkiohjelma tai suosikkiprogrammi, applikaatio? Voinko minä lisätä sitä, että kuten Kiinassa ei ole mitään muuta, se niin samanen teknologisesti kehittynyt ja sitten se kaikki tapahtuu juuri se kännykässä. Ei tarvitse mitään muuta. Kaikki tämä aktiivisuus ja sitten tämmöinen maksuminen, kaikki vain kännykässä. Sitten se pitää olla koko ajan tämä kännykkä koko päivä. Niin sä et pärjää enää ilman kännykkää. Joo. Joo. Siellä WeChatissa, onko se kaikista suosituin Kiinassa? Joo. Ja se on aika helppoa maksaa siellä, sä voit tosiaan sulla... Joo, kaikki sulla... tapahtuu siellä, niin, joo. Ikä se on se tulevaisuus ikä minusta. Niin, ellei sitten ihmiset kyllästy, ellei ihmiset lopeta jostain syystä. Et nyt on tietysti isoja muutoksia tulossa ja se on joskus aika tiedättekö mitä on turhauttavaa. Mutta toisaalta se tuntuu se niin helpolta kaikille. Kaikki asia vain tapahtuu siellä. Sinne ei tarvitse mitään muuta. Eikä saa tarvitse korttia, eikä tarvitse mitään pankkia, eikä tarvitse mitään semmoinen. Niin. Muuten niin tuntuva. Niin. Muuten niiltä tuntuva. Joo, kyllä.
siinä on myöskin paljon, paljon sellaista, että siellä sä hoidat ne tietyt asiat kännykällä, mutta sitten, että onko sitä semmoista niin kuin teknologista taitoa vaikka opiskella kännykällä tai tehdä jotakin sellaista vaikka työtä kännykällä, niin, niin kaikilla ei välttämättä ole niitä taitoja, mutta kaikki osaa maksaa ja kaikki osaa kommunikoida, kaikki osaa seurata sosiaalista mediaa. Että se on... Samaan aikaan se on helppoa ja samaan aikaan vähän vaarallista. Vai onko? En tiedä. Joo, kyllä. En tiedä. Tulevaisuutta en tiedä. Se on tuntuu sieltä. Se on tulevaisuutta. En tiedä. Niin, tai ei, se on nykyisyyttä. Nykyisyyttä, joo. Kyllä. Joo. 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 Katsotaan. En muista yhtään. Mulla on täällä paljon slaideja. Tässä on nyt ehkä tällaisia sanastoa. Voit katsoa, onko nämä sanat sulle tuttuja. Kuunnella, selata, lukea, seurata, katsoa ja surffata. Tässä on nyt tällainen skriini. Tämä voi olla tietokone tai se voi olla televisio. Mitä sä seuraat tai mitä sä katsot televisiosta tai katsotko sä televisiota? Mitä seuraat? Surffaatko siellä? Mitä teet esimerkiksi television kanssa? Tai onko sulla televisio? Mitä teet? Joo. Sulla on. Joo. Mitä sä teet telkkarilla? Mä katsoin ohjelmaa. Minun kiinnostava ohjelma on Etiostius. Mikä ohjelma? Keittiöohjelma. Joo, onko ne sellaisia niin kuin kokkausohjelmia? Joo. On. Joo. Joo. Kuinka usein sä katsot niitä? Mä katson joskus, jos mulla on aika, mä katson ja mä leitän erilaisia ruokaa. Erityisesti YouTubessa on paljon hyvää ruokaa. Menua. Joo, voi sanoa. Se on tosi hyvä. Ja mä keitän menu leitän erilaisia ruokaa. Joo, joo. Mä kirjoitan tähän nyt vaikka, että mä käytän tätä ohjetta, kun teen erilaisia ruokia. Joo, onko sulla joku suosikki kokki siellä tai onko ne ihan random? Sä vaan etsit sieltä jonkun. Intiassa on paljon kokkeja ja paljon hyvää ruokaa, mutta mä pidän leittää minä pidän Kiinasta ruoka ja mä yritän se. Joo, eli sä yrität siis mitä opetella tai mikä se viimeinen sana oli? Kiinalainen ruoka. Ja joo. Mä yritän ohjeita teen ruoka. Joo. Okei, hyvä. Joo, ja tonne. Joo. Mitäs muut? Katsotteko ruokaohjelmia tai onko teillä joku muu? Mitä seuraatte? Laulun kilpailu. Mm.
katsomme perheen kanssa. Esimerkiksi Eurovision kilpailu. Joo. Olitko tyytyväinen viimeisiin euroviisuihin? Tykkäsitkö? Vähän. Joo. Joo, vähän jo. Kaikki on hyviä kilpailuja. Joo, siellä on aina tosi hyviä artisteja. Ja... Se on vaikea valita, kuka on paras, mutta kaikki on hyviä laulua. Ehkä se on vähän, mikä se on, koska voita laulu tämän englanniksi ja siksi se on ja tietysti siellä on kysymys mikä ja miksi ja. Joo. Niin, onko se sellainen, mitä kaikki osaa ja se on helppo tunnistaa niitä lauluja sitten. Joo. Katsooko joku teistä remonttiohjelmia tai mitä vielä, käsityöohjelmia, tanssi? Sarjakuvia. Sarjakuva. Ja sä tarkoitat, sä se niinku... Ei animaatioelokuvia, mutta semmoisia piirrettyjä elokuvia. Lapseni kanssa. Joo. Minä katson lapseni kanssa sarjakuvia ja uutisia telkkarista. Joo, okei. Okay. Joo. Mä kirjoitin tähän piirrettyjä elokuvia. Ne sarjakuvat ovat niin kuin, kun ne on paperilla. Ja sitten... Pipsa Possu. Se joo, joo, se on ja joo. Onko se sun lapsen suosikki? Joo. Voi olla animaatiot, niin, voi olla animaatiot tai piirretyt elokuvat. Ja sitten kun ne on paperilla, niin sitten ne on sarjakuvia. Ja uutisia myös. Jaksaako sun lapsi katsoa uutisia? Ei. Ei paljon. Minä ja minun mies ja uutisia katsoa. Joo. Joo. Ja YouTubessa on paljon tosi hyvä kanava, esimerkiksi Gimara-kanava. Joo, YouTubessa on nykyään kyllä todella paljon, sieltä löytää melkein mitä vaan. Paljon erilaisia kursseja, joita katson. Virkkauskursseja, joo, käsityökursseja, okei. Joo, käsityö, joo. Esimerkiksi. Joo, hyvä. Varmaan vielä löytyy paljon, mutta mennään eteenpäin. No, tässä on radio. Missä kuuntelet radiota? Kuunteletko vielä jossakin radiota? Kun mä olen Porturissa, koska siellä... he soittavat radiossa musiikkia. Ja kun mä odotan, että minun vara on. Kuuntelen musiikossa tai uutiset. Onko sulla joku, no jos sä oot parturissa, niin sä et varmaan voi vaihtaa kanavaa, mutta jos voit valita, niin onko sulla joku kanava, mistä sä tykkäät? Minä en muista, mutta minä olen kiinnostunut erityisestä kanalista ja koko ajan kanalista tästä kanalista soittaa
hyviä musiikkia. Ahaa, joo. Yeah. Joo, niitä on tosi... Ja myös nyt minä myös kuuntelen Yle Selko uutiset joo. Radiossa. Joo, sitä voisimme varmaan suositella ihan kaikille, koska siellä tulee koko ajan hyvää ajankohtaista sanastoa ja aina tulee uutta sisältöä, että se on tosi hyvä. Ja aika moni on sanonut, että Ylen puhe on hyvä, että siellä on aika selkeää puhetta ja myös kiinnostavia aiheita. Joo, mä ehkä itse, jos mä laitan radiosta jonkun kanavan, niin mä laitan ehkä Suomi Pop tai sit mä laitan Nostalgia. Iskelmä. Joo, Iskelmä-kanava on siellä myös. Radio Kakko. Joo, onko se, minkä alueen se on? Radio Kakko, niin kuin sä sanoit. Vai Kaakko? Kaakko. Joo. Joo, eri alueilla, jos olet Suomessa, niin eri alueilla on omat radiokanavat. Ja niistä. Mä just tarkistin minun lempi radiokanava on Radio Nova Suomi. Joo. Radio Nova Suomi. Joo. Joo, mäkin usein kuuntelen sitä autossa. Se on Radio Nova, kyllä. Joo, jos teillä on vielä lempikanavia. Että toi Selkouutiset on kyllä tosi hyvä. Ja sitten toinen vastaava on Selkosanomat. Onko Spotify kuuluu radio? Onko se myös kuuluu? Joo, joo. Okei. Okay. Tänään minä juuri kävin kuuntelemassa Spotifyltä tämän ohjelman nimeltä Vitsi siksi. Se on kesti tunne. Joo. Oliko se podcast vai oliko se joku? Koska siellä on myös uutisia. Sieltä löytyy uutiskanavia. Totta kai musiikkia löytyy, podcasteja. Mm. Siellä on niinku tosi hyviä ja paljon. Mä katson usein Helsingin tai kuuntelen usein Helsingin Sanomien uutisraportti podcastia. He raportoivat ajankohtaisia uutisia ja mun mielestä se on ihan kiva kuunnella. Joo. Jos niin paljon ohjelmia, miten voi tietää? Niin. Mm. Se on juuri se. Mä luulen, että se on tämän meidän ajan ongelma, että kaikkea on niin paljon. Joo. Ei ole aikaa valita, sitten sä vaan alat kuunnella jotakin. Et siksi on oikeastaan hyvä vähän jakaa kokemuksia, että jos on löytynyt joku hyvä kanava, niin kannattaa suositella. Onko vielä joku? Minussa on tapahtunut sellainen muutos. 10 vuotta sitten minä piti laittaa radio tai tämä televisio päällä koko ajan. Sitten kun kerran minä kävin mitä kirkossa, tilaisuudessa, sellainen papi kysyi minulta, eikä minä kestä hiljaisuutta. Saa minä ajatelemaan, oikeasti minä en kestä niiden hiljaisuutta. Pitää koko ajan jo jotakin ääni päällä. Mutta sitten jo sitä minä harrastin sitä kehittämistä. Ja sitten minä 5 vuotta, 10 vuotta en ollut katsonut televisiota, enkä kuunnellut mitään, mutta keskityin omaa tekemisiin ja sitten myös sautin jotakin. Nyt pikkuhiljaa taas pitää opi kieltä ja pitää englantia ja suomea. Sitten taas käytä jo koneita ja katso televisiota. Ja kaunis ja rohkea. Pitkä sarja. Monta vuotta olen katsonut. Vieläkö se tulee?
se kauan siitä, nyt minä en tiedä, onko se vielä olemassa. Kaunis ja rohkeat. Joo, en tiedä. Mulla ei ole koskaan oikeastaan ollut televisiota, paitsi silloin, kun mun lapset sanoivat, että äiti, kyllä meillä täytyy olla televisio, koska mulla ei ole koskaan ollut aikaa. Ja mä olen tosi huono tietä, mä en tiedä paljon televisio-ohjelmista, mutta sitten mä katson kyllä tietokoneelta kaikenlaista, mutta okay. En tiedä paljon. Mulla myös ei ollut televisiota, niin tyttöni osti mulle. Joo. Myös tuntuu oikein ihan hyvä. Yeah. Joo. Tuleeko vielä joku, mitä sä haluaisit suositella toisille, joku radio-ohjelma? Vai mennäänkö eteenpäin? Esimerkiksi minun mieheni on radioinsinööri. Mm. Ja hän koko ajan erilaisia radio. Minulla on paljon erilaisia radio kotona. Onko sulla galleria kotona? Joo. Onko sulla sellaisia oikein vanhoja radioita? Tosi vanhoja. Ne on ihania. Joo, ne on tosi kauniita. Joo. Joo, mahtavaa. Joo, mites Sredvis ja Remia, kuunnellaanko Intiassa paljon radiota? Joo, Intiassa on paljon radiovia päivä. Kuuntelen erilaisia kanavia, kun mä oon autossa. Ja matkusta puhelimessa on myös radio. Myös paljon ohjelmia, kuten keskustelua, uutisia. Joo, keskusteluohjelmia ja uutisia. Joo. Joo, varmasti, koska on... Joo, ole hyvä sano. Mä keskeytin sinut. Joo, oletteko te kuunnelleet jotakin suomalaisia podcasteja tai suomalaisia radiokanavia tai selkouutisia? Mä kuuntelin ehkä suomalaisen podcastia, mutta mä en ymmärräsin. Se on tosi nopeasti sanot. Joo. Siellä on ainakin sellainen, Männikkölahden Hannan podcasti löytyy random Finnish... En muista, onko se... Random Finnish Blogspot. Niin. No. Onko se sen niminen? Mä en muista, onko se Spotifyssa sillä nimellä. Niin, se on ainakin helpolla kielellä. Ja sitten siellä on Opi Suomea podcast on ainakin. Ne on sellaisia helpompia, mutta pitäisi tehdä paljon enemmän. Siellä on kyllä paljon Suomen niin kuin opiskeluun tarkoitettua, mutta sellaisia tavallaan, mikä on podcastin idea, että siellä on sellaisia tarinoita, niin niitä voisi olla enemmän helpolla kielellä. Se olisi hyödyllistä. Pitää ehkä tehdä. Kiitos. Joo, kiitos. No tässä on vielä näitä, sitten tässä on kännykkä. Eli mä jo kirjoitin tuolla aikaisemmin, että mitä sä teet kännykällä, tai sitten... siitä on tullut sellaisia fraaseja, että mä oon kännykällä vaikka 10 tuntia päivässä. En onneksi ole varmasti kännykällä 10 tuntia päivässä, mutta olla kännykällä, niin se tarkoittaa sitä, että mä käytän mun kännykkää tai puhelinta. Tuossa on
ehkä he tekevät podcasteja, tuossa on ehkä niitä perinteisiä sanomalehtiä. Mä luulen, että tällaiset perinteiset sanomalehdet, niiden tilaukset on vähentynyt tosi paljon, tai sitten Suomessa on niitä tabloideja, semmoisia pikkusanomalehtejä, lehtiä. Niin, mutta esimerkiksi mä itse, jos mä tilaan sanomalehden, niin mä tilaan kyllä digitaalisen lehden. En halua paperia enää. Et onko, tykkäätkö sinä enemmän digitaalisesta lehdestä vai paperilehdestä? Digitaalio, lasku myös. Ja laskut myös, kyllä. Miksi? Joskus se on helppo muistaa. Ja sitten paperia on lisää roskia. Kyllä, paperista tulee roskia. Se on aina, en halua viedä niitä roskapusseja tai kerätä paperin keräykseen, niin siksi. Ja kun tosi harvoin, mulla ei normaalisti aikaa lukea mainoksia. No, koska normaali lasku muussa on paperi ja kuori. Joo. Ja se on joo. Lisä roskia. Joo. Entäs kirjat? Luetteko mieluummin tabletilta tai kännykältä tai lukulaitteelta kirjat vai luetko paperikirjan? Joo, minä luen mielelläni paperikirjoja. Digitaalisia kirjoja. Joo, ainoa on se, että jos matkustaa, niin sitten se lukulaite on helppo ottaa mukaan, kun sinne saa paljon kirjoja sisälle. Ja sitten se paperi, tämä kirja, semmoinen teksti tuli niin konkreettisesti, tai miten semmoinen sisälle. Mutta se on digitaalisessa muotossa, se tuntuu siellä semmoinen haihtuva, semmoinen teksti haihtuva, se ei jää mitään. Sitten niin. Paperilla sitten voi koskita sitä. Joo, joo. Just eilen puhuin mun kollegan kanssa siitä, että se semmoinen niin kuin käsin kirjoituksen lukutaito alkaa kadota. Nuoret ihmiset eivät osaa enää lukea sellaista, tiedättekö mitä on kaunokirjoitus? Voin katsoa. Löytäisinkö mä tästä koneelta? Kaunokirjoitus. Eli kun sä kirjoitat käsin, se on kaunista. Ja kun mä olen ollut koulussa, niin mä olen opetellut tällaista kaunokirjoitusta. Mutta nyt lapset eivät enää opiskele sitä ihan samanlaista. Siinä on tällainen, että sillä tekstillä on koheesio. Siinä on niinku sellainen flow, se menee eteenpäin ja A, B, C, ne ovat yhdessä, mutta nuoret eivät enää osaa lukea tätä tämän tyyppistä tekstiä. Se on aika, koska minä ajattelen, että aivoista menee paperille jotakin, meidän on helppo muistaa, niin nyt me vaan kännykällä näppäillään niitä numeroita ja se teksti on vähän erinäköistä. Mä luulen, että no ainakin, mikäs on Sredvis sun äidinkieli? Mä äidinkieli malajalamissa. Malajalamme, joo. Joo, no se on tosi, tosi kaunista. Etelä-Indiassa. Indiassa paljon kieli, kuten 23 äidinkieli. Joo. Katsotaan, onko täällä. Täältä näkee vähän. Onko tässä? Joo. Onko täällä niitä kirjaimia? Osaavatko nuoret ja lapset lukea malajalamia vielä ihan hyvin, kun kirjoitetaan käsin? Joo.
Joo. Eli se on edelleen vielä, mutta mä luulen, että länsimaissa alkaa tämä käsinkirjoitustaito kadota. Se on ehkä vähän surullista. Niin. Anteeksi, ma'am. Englanniksi voimme kirjoittaa erilaisia. Osa myös suomen kieli kirjoittaa. Mm. Joo. Ja se on tosiaan vähän erilaista sitten, jos lähtee kirjoittamaan tällaista kaunokirjoitusta, niin lapset opiskelivat silloin, kun mä oon ollut lapsi, niin koulussa monta vuotta me treenattiin näitä, millaisia kirjaimien täytyy olla, mutta nyt ei enää ihan samanlaisia tarvitse koulussa oppia. Joo, no mennään täältä eteenpäin, että me ehditään ottaa pari kysymystä. Ei oteta näitä kaikkia täältä, vaan otetaan vielä, kello on tosi paljon jo, otetaan muutama situaatio. Mitä sanot jossakin tilanteesta? Sinulla on prepaid-liittymä, mutta se ei toimi hyvin. Ja sinä soitat operaattorille. Mitä sanot? Kuka vaan. Mä sanon numero yksi. Moi, olen Sridevi. Mä asiakastuneeksi on yksi kaksi, mutta eiliseltä mä ei saa ladattua lisää arvoa. Prepaid-liittymään. Mä en tiedä, mitä tapahtui. Joten voit tarkistaa heti. Voitko tarkistaa heti? Joo, paikka näin. Hyvä. Joo, hyvä. Otetaanko vielä pari? Kiitos tästä, toi oli oikein hyvä. Sä olet kaverin kanssa ja katsot televisiota ja sulla on surua. Sä olet melkein itket, olet surullinen ja sä haluaisit puhua, mutta sun ystävä vain katsoo televisiota. Mitä sanot? Minä voin vastata. Ole hyvä. Voisitko hetkiksi ajaksi jutella mun kanssa? Mulla on sydänsuruja. Voisitko pysähtyä hetkiksi tämän televisio-ohjelmaan ja jaksatko kuunnella minua? Onko tällaisia tilanteita joskus? Onneksi ei ole vielä. Kuunnella minua. Joo, kyllä se varmaan joskus voi olla näin, että vaikka kaveri on tosi väsynyt ja ei ehkä huomaa sinun surua. Hyvä, kiitos. Vieläkö jaksatte? Kello on jo minuutin yli 9. Haluaako joku ottaa vielä numeron 3? Katsot televisiota. Haluat vaihtaa kanavaa? Mä voin sanoa. Ole hyvä. Kuule kanali yksi näyttää tosi paljon kiinnostavaa sarjaa. Haluaisitko katsoa sitä yhdessä? Minä olen varma, että sinäkin olet kiinnostunut siitä. Haluatko yrittää?
Aika kiltti sä olet. Haluaisitko yrittää? Joo, hyvä. Eli yritit hyvin positiivisesti kysyä. Joo, kanava. Kanava. Joo, ja siellä on, tai se näyttää paljon kiinnostavia sarjoja. Joo, okei, hyvä, kiitos. Vieläkö joku haluaa kokeilla? Onko? Joo. Joo, Nori, ole hyvä. Otat. Edetään mikä jalkapallo-ohjelma nyt, koska tänään on viimeinen peli ja mä odotan kuka ruma on voita. Mä haluan nähdä mikä joukkue, koska on jalkapallo, niin se ryhmä on joukkue. Mikä joukkue? Joukkue. Mä haluan nähdä, mikä joukkue voittaa. Kyllä, hyvä. Vieläkö? Haluaako Polina kokeilla? Joo, eka numero 9. Okei. Okay. Ole hyvä. Hei, san postilaatti koni paljon paperimainoksia. Vaikka kirjoitin postilaatikon, että en halua saada mainoksia. Voisitko lopettaa mainosten laittamisen laatikon? Joo. Voisitko lopettaa mainoksien laittamisen tai jakamisen? Jakaa on ehkä vähän tarkempi sana siinä. Niin. Sitten kielitestissä sun kannattaa aina yrittää löytää joku sellainen vähän spesifi sana, niin silloin sä näytät sitä, että kuinka laaja sun sanavarasto on. Mutta joo, tosi hyvä. Kiitos. Vielä, jos haluat, Remia? Viisi. Ole hyvä. Anteeksi. Mä olen Remia. Soitan Tampereelta. Verkkoni ei toimi. Se on niin hidas. Latasin se eilen. Onko sinä tarkista ja korjaita? Voisitko tarkistaa ja korjata sen? Voisitko etsiä, missä on vika? Joo. Latasin sen. Tarkoitatko, että se on uusi? Uusi recharge. Joo. Joo. Mä maksan eilen. I recharged it. Joo, mä ehkä laittasin tähän näin, että ostin uuden liittymän. Ja avasin. Joo. Joo, ei, toi oli ihan oikein myöskin toi latasin sen, mutta se riippuu vähän, että minkä tyyppinen liittymä se on. Mut kun sä ostit uuden internetliittymän, niin sitten mä ostin sen eilen ja avasin sen eilen. Niin se ehkä, koska siinä ei tarvitse ehkä ladata mitään, vaan sä avaat sen liittymän. Niin. Joo, hyvä. Vielä mä luulen, että yksi ei ole puhunut. Onko näin? Vai sanoiko kaikki jo? Sanoitteko te kaikki? 2, 3, 4, 5, 6. Mun mielestä yksi puuttuu. Sanoitko, Ela? Joo, numero 3 mä sanoin. Joo, okei. Okay. Entäs Nori? Sanoitko sä? Numero, mitä se on? 4. Okei, okay, joo. Sitten ilmeisesti kaikki.
kaikki pääsi sanomaan. Joo, anteeksi, mä olin tänään vähän hidas. Meillä meni 7 minuuttia yliaikaa, mutta nyt ehkä päätämme tämän päivän session. Ja toivotan teille taas oikein, oikein hyvää yötä ja oikein hyvää viikonloppua. Kiitos. Kiitos. Kiitos teille. Kiitos. Moi moi. Moi moi. Hei hei. Kuuluuko? No moi. Tervetuloa.